varmasti tullaan näkemään mielenkiintoisia muutoksia vielä autojen suorituskyvyssä. Sieltä tulevat punaiset paholaiset, molemmat Ferrarit. Tänään jälleen kerran palkintokorokkeella. Kimi on ollut myöskin siis palkintopallilla kaikissa tämän kauden kolmessa kilpailussa. Australiassa tuli voitto. Malesia, Bahrain, molemmista nyt sitten kolmos sijat. Ja tallitoveri kaventaa tuota eroa. Felipe Massa kaventaa eroa 5 pisteeseen. On siis 17 M-pisteessä. Ottaa tästä täydet 10 paunaa ja nousee näin ollen 17 pisteeseen. MM-sarjassa neljänneksi Nick Heidfeld 5:nä 15 pisteellään. Tämä oli Keke ilman muuta tälle miehelle, Felipe Massalle, erittäin tärkeä voitto. Totta kai. Jollakin tavalla piti hierarkia tiimissäkin saada takaisin palautettua Filipen puolesta. Ja näin se vain sitten kävi tässä. Niin, keskeytys nyt olisi ollut aivan katastrofi Massalle sen takia, että nyt oli pakko saada etumatkaa kiinni. Tällä tavalla siitä tulee varmasti vielä 4 taistelu. Kyllä, näin se ilman muuta on, koska yli 10 pisteen etumatka Kimi hyväksi 3 ensimmäisen kilpailun jälkeen olisi ollut melkoinen fiasko, ja sen verran sekaisin on Felipe Massa tällä hetkellä voitonhuumassa, ettei tiedä mistä ovesta pitää mennä sisään. Onneksi siellä on valpas ratatuomari sitten opastamassa Felipe Massaa oikealle paikalle, ja Lewis Hamilton on varmasti tuo palkintokorokkeen, tai kilpailee palkintokorokkeella varmasti sen riemukkaamman miehen tittelistä. Hän tekee Formula 1 historiaa. Nuori brittitulokas on tullut ryminällä näihin kuvioihin mukaan, ja ei kyllä kunnioita ketään pätkään vertaa. Fernando Alonso, kaksinkertainen maailmanmestari, tallitoveri, jäi tänään kauas taakse. Voi vain kuvitella sen brittimedian haipi, mikä tämän jälkeen nähdään. Mut kuitenkin yllättävä oli tuossa äsken, kun oli tuon valmistajien mestaruustaulukko tällä hetkellä tilanne. Oli ruudussa, niin Renault on kuitenkin vahvasti neljäntenä, joka on niinkin huonolla autolla tähän mennessä ajettuna, niin erittäin hyvä tulos. Fisikella ottaa 1 pisteen tästäkin kilpailusta. Heikki Kovalainen karvaasti jää 9. tilalle, ja Nico Rosbergille varmasti kekä myöskin pettymys on tuo 10. tila. Se on ihan selvä, koska maailmanmestaruuspisteestä pitäisi päästä ajamaan. Ja silloin kun pääsee maaliin, niin toivoisi, että olisi pisteellä, eikä niin kuin Malesiassa, jossa oli pisteellä ja sitten matka jää kesken, mutta tällaista on Formula 1. Joint leader of the world championship. Not bad for a rookie. Not too bad, guys. Not too bad. Sano Luikselle radiossa, että johdat maailmanmestaruutta, että ei kovin huonosti mene. Se ei todellakaan ole kovin huonosti, eli siellä jaetulla kärki siellä tasapisteissä Fernando Alonso Kimi Räikkösen kanssa. Kyllä Massastakin näkee, että mies on hyvä kuntoinen. Se on aika pirteen näköinen, ei ollut paljon hikeä naamassa. Mut niin on Kimikin tänään. Luiksesta nyt ei silloin huomaakaan, jos se punaiseksi menee. Se on aina hyvän näköinen. Kyllä. Markkinointiosaston unelmapoika Lewis Hamilton varmasti tässä kohtaa. Kimi Räikkönen ottaa rauhallisesti puikka vettä ja sitten ei muuta kuin keskittymään seuraaviin hommiin. Sitä ennen pitäisi hoitaa palkintojen jako ja lehdistötilaisuus tietysti alta pois. Felipe Massa sen sijaan on näistä 2 Ferrari-kuljettajasta ehkä se vähän tunteikkaampi kaveri, niin kuin näistä kuvista saattaa hyvin päätellä. Ja sitten siirrytään kohti palkintojen jakoa. Felipe Massa, Lewis Hamilton, Kimi Räikkönen. Meillähän oli Varikkolehdessä semmoinen karikatuuri, kun oli 16 kuvaa Kimistä ja sama kuva oli kaikissa. Ja joka kuvan alla luki eri fiilis ja sanoi, että tässä on Kimin eri tunteet.
kansallislaulut soitettu. Italian ja Brasilian kansallishymnit käänteisessä järjestyksessä toki soivat siinä kauniissa harmoniassa Felipe Massan ja Ferrarin voitonjuhlien kunniaksi. Kaksi punapukuista miestä siellä palkintokorokkeella yhdessä Lewis Hamiltonin kanssa, ja Felipe Massalle tämä hetki on tärkeä. Se on tämän kauden maailmanmestaruustaistelun kannalta elintärkeä hetki Brassi kuljettajalle. 10 pistettä lisää on tärkeä homma, tärkeä paikka Felipe Massalle, joka ottaa 4 pisteellä kiinni tallitoveriaan MM-taistelussa. Tallitoveri on sitten siinä vähän matalammalla korokkeella vieressä, seuraa tätä valmistajien ykköstilan pokaalin luovutusta. Ja sitten seuraavana vuorossa on se historiallinen hetki, kun Lewis Hamilton ottaa jo 3. kerran uransa 3. ensimmäisessä kilpailussa tuon palkinnon vastaan. Käsittämätön suoritus Lewis Hamiltonilta ja käsittämättömät aplodit hän myöskin saa Bahrainin GP:tä seuraavalta yleisöltä, joka on kyllä tarkasti tietoinen siinä, missä mennään. Sinne nousee tuo pokaali kohti kirkasta taivasta. Lewis Hamilton on haastamassa Fernando Alonson, Kimi Räikkösen ja Felipe Massan taistelussa. Kimi Räikkönen pokka pitää. Uskoisin, että Kimille tämä hetki tästä kolmikosta merkitsee ehkä vähiten ainakin. Ainakaan Kimi ei hirvittävästi tätä kolmossia juhli, ja toisaalta mitäpä siinä on juhliessa, varmasti Keke Kimikin odotti ehkä vähän enemmän. No toisaalta se on Ferrarille vahva tulos, se on Kimille hyvä tulos aina kun tulee maaliin palkintopallille ja tulee kunnolla pisteitä, niin se on hyvä. Pisteet lasketaan kauden lopussa, ja Kimi on ehdottomasti yksi niistä, kun tulee ajamaan maailmanmestaruudesta. Lewis on ajanut 3 täysin virheetöntä kisaa. Kyllä sekin on, että jossain vaiheessa rupeaa tietysti lipsumaan, koska joskus se kokemuksen puute tulee vastaan. Mä uskoisin, että Kimi on ehkä kaikkein parhaiten tässä porukassa luonteeltaan sellainen, että pystyy ajamaan niin kuin kauden kokonaisuutena. Ja ainakin tämä kilpailu varsin ehjä Kimi Räikköseltä. Hän totesi sitten hyvässä vaiheessa tilanteen, että tänään ei voittanut ole mahdollisuuksia. Ajoi riskittä maaliin ja on tasapisteen siis siellä MM-sarjan kärjessä. Tässä tämän päivän kärkikolmikko Massa, Hamilton, Räikkönen. Champagnejuhlat on vietetty, paitsi että täällähän ei champagnea ruiskutella, vaan tuollaista hedelmää ja ruusuvettä, koska olemme islaminuskoisessa maassa ja tällä pyritään sitten näitä alkoholittomia perinteitä myöskin kunnioittamaan. Näin ollen champagnejuhlakin vähän poikkeuksellinen. Herrat, siis poikkeuksellisen hyvän tuoksuisena ruusuvedeltä tuoksuen kohti lehdistötilaisuutta.